Sinulla varmastikin on tieto- ja viestintätekniikan opetuskäytön osaamista. Sellaista osaamista, jota ei ole tullut tunnistetuksi ja tunnustetuksi. Nyt on mahdollisuus oppiminen online-sivuston ja oppiminen online-pelin kautta saada digitaalisia osaamismerkkejä, eli badgeja, todistuksena ja tunnustuksena siitä, että sinulla tätä osaamista on. Tervetuloa oppiminen online.com-sivustolle. Ja kun sinulla on kertynyt jo osaamista, ota mustasta valikkopalkista kohta info ja sieltä alakohta hae osaamismerkkiä. Esiin aukeaa 50 erilaisen kokonaisuuden lista, joihin olemme kriteerit luoneet. Ja täältä nyt esimerkin vuoksi haen Google-lomakkeiden opetuskäytön merkkiä. Klikkaan tätä merkkiä, jotta pääsen hakemuslomakkeeseen. Täällä kriteerit näkyy vielä tuolta Show Criteria-kohdasta. Tässä tapauksessa osaaminen osoitetaan liittämällä osaamismerkkihakemukseen linkki itse luomaan julkiseen Google-lomakkeeseen ja kuvaillaan sen käyttöä sekä teknisestä että pedagogisesta näkökulmasta. Suljetaan tämä välilehti edestä pois ja annetaan tarvittavat tiedot. Tähän sähköpostiosoitteeseen tulee hyväksytty tai merkki tai täydennyspyyntö sekä ohjeet molemmissa tapauksissa. Jos olen jossakin hankkeeseen kuuluvassa täydennyskoulutusryhmässä kisaamassa, niin tähän laitetaan siihen liittyvät tiedot ja lisätietoihin kuvaus, miten on käyttänyt tätä tieto- ja viestintätekniikan kokonaisuutta sekä teknisesti että pedagogisesti. Ja lopuksi verkkoliite, eli linkki, jonka kautta hakemuksen tarkastaja voi sitten nähdä, mitä on tehty. Onnea matkaan, tervetuloa hakemaan merkkejä!